Tää oli vaan paikallaan ja se avasi vaan ovet uudestaan. Okay. Let's film this elevator at Iso Kristen Shopping Center. And this time I'm not home. But look at this floor. Holy smoke. Ei pääse. Yes, let's go. Okay. Well, let's go P1, actually. Ei se toimi. It works, it works. 13 persons to 1000 kilograms, built in 2014. 42005136. And I'm filming with Jesse Toijola. Yes. So, Toi ovet kiinni. Joo, close. Tää niinku ei melkein huomaa, että tää liikkuu tää niin nopeasti. yeah. Minnehän tää meidät muuten vie? Niin. On. Tää vei tänne. Mä ajattelin, että tää vie meidät joku varastotilaan. Se nyt päätyi. Se nyt vie läpi joku henkilökunnan. Cabrio. Very nice. Nice motor. Jep. Oh. Seurantarkastus 2018. Oh, the elevator overleveled. Hei, kato, tää pysähtyi aika huonosti. Joo, niinku Porissa siis se pysähtyi niinku sellainen, että se oli tässä kohtaa se hissi ja sitten se lähti vielä tällä tavalla niinku liikkuu ja sitten ne ovet meni yhtäkkiä kiinni. Sitten vähän tuli paniikki siinä, oli jäänyt jumiin niiden kerrosten väliin kesken. That's it.